ja nyt on tota ihan näyttää levy ja levyn kansi. Ja bändi on nimeltään Dead Serenite, Serenity, When Words Turn to Grey. Tällainen tapaus on kansi. Ihan ok, tommonen puu näyttäisi olevan sitten. Tässä on tietysti bändin kuvaa ja se sitten löytyy. Joo, ja kappaleitahan on 7. Sitten vähän tekstiä tästä bändistä. Elikkä Dead Serenite, When Earth Turn to Grey. Dead Serenite on perustettu 2018 melankolista ja melodellista death metallia soittava 5-henkinen bändi pääkaupunkiseudulta. Musiikissa bändi luottaa vahvoihin melodeihin ja käsittelee teksteissään ihmiselon tunteiden koko skaalaa. Kuljettaa tunnelmasta toiseen, herkkyydestä hurmokseen ja ahdingosta aggressioon. Bändi julkaisi debyytti EP:nsä Begins vuonna 2020 ja se saa jatkoa lokakuussa nyt täyspitkän When Words Turn to Grey -albumin muodossa. Ja bändin kokoonpano: Mika Piipponen, laulu, Toni Lind, kitara, Niklas Saarikuru, kitara, Kimi Ylinen, basso ja Mika Mönkkönen, rummut. Ja tuota, tosiaan Begins on EP ja ilmestyi 2020, eli tässä on ollut 3 vuotta taukoa. Ja tuota, albumi jatkaa tiellä, jolle lähdimme EP:llä kulkemaan 3 vuotta sitten. Väliin jääneiden vuosien aikana maailma on tuntunut muuttuvan entistä kolkommaksi, joka kuuluu niin teksteissä kuin löyn äänimaailmassakin. When Words Turn to Grey toimiikin täydellisesti säästämään pimeneviä syysiltoja, kun valo hiljalleen hiipuu pois, bändi kuvailee. Tämä on kyllä totta, että tämmöinen syksy aika ja tämä bändi, niin oikeastaan niin ehkä se onkin, kun tässä on tuommoinen vähän synkkää vettä sataa ja tuommoinen syksyinen tunnelma, niin tämä ehkä just sattuukin hyvin tämmöiseen vuoden aikaan sattuukin. Koska jos miettii, muistan aikana, niin oli Insomnium, Winterstead ja oli ulkomailla Espanjassa. Siellähän aurinko paistaa, torottaa ja biitsillä, niin se tunnelma, kun sitä kuunteli, niin sitä ei oikein sitten siitä ei oikein päässyt niin kuin sitä levystä niin kuin semmoisen tunnelman, mutta se on tarina erikseen. Albumin äänityksessä ja miksauksessa masteroinnissa ovat vastanneet Dead Serenity -kitaristi ja pääasiallinen biisintekijä Toni Lind. Singlejen lyrikkavideot sekä kansitaiteen on toteuttanut Joonas Eriksson. Kyllä, erittäin hyvä. Ja sitten mennään tähän itse biisilistaan, eli näihin kappaleihin. Ghost, Shapeless Wear, The Game of Life, The Weight, Ablution, The World That Never Was ja Evan Senkenset. Elikkä tuota 7 kappaletta. Ja no, kun tässä sanotaan, että bändin musiikissaan bändi luottaa vahvoihin melodeihin, käsittelee teksteissä ihmisen tunteita ja skaalaa, niin kyllä ensimmäinen biisi Ghost oli jo minulle itselleni, niin huomasin heti siinä, että paljon tuommoista, niin kuin melodellinen death metal onkin suomalainen, niin jos niin mennään tuohon Joensuun popposeen, tuohon Insomniumiin, jota nyt aina käsittelen ja olen puhunut, koska se on niin kuin minun yksi lempibändeistä, niin tuota, kyllä sanat, tosiaan sanotukset merkitsee paljon tämmöisessä musiikissa. Kun tietää niin kuin sanotukset, niin paljon paremmin pääsee sisään. Esimerkiksi Ghost, erittäin hyvä. Hyvin soitettu, Piipponen laulaa älyttömän hyvin, kitaristit klaaraa sen biisin ja basso, rummu tietenkin. Ei liian raskasta death metallia, mutta kuitenkin melodeellista. Shapeless Wear, loistava kappale, se alku on hieno ja sit joka tapauksessa niin kun tässä on tosi hienoja tommosia, alussa tommosia melodeellisia säveli juttuja, semmoisia vähän erilaisia. Varsinkin Shapeless Wear ja sitten The Game of Life, loistavat sanotukset, ihan älyttömän loistavat. The Weight, 4. kappale, myös oikein mahtavan kuuloinen kappale. Sitten
The World That Never Was. Sekin on ihan ok. Ja sitten viimeinen biisi, tämä Evanescent. Niin kaiken kaikkiaan, niin, no sanotaan, että ei sanotaan tämmöisen vuoden aikaan, niin kuin oli, että syksyyn tämä sopii. Ei liian kolkko, mutta kuitenkin semmoista tummaa tunnelmaa hyvinkin paljon. Ja pidin kyllä tästä levystä, ja varsinkin kun kiitos taas Inverse Recordsille, melankollinen death metal bändiä Suomesta, niin kannattaa laittaa muistiin Death Serenades When Earth Turned to Grey. Ja sittenhän on aina tapana antaa pisteytys, niin minä nyt tälle annan 4/5. Eli tämä menee siihen samaan kategoriaan kuin kyseisen tyylin genren edustaja Insomniumi, joka on tänä vuonna niin kuin tehnyt niin loistavan levyn, että oksat pois, että se taistelee niin kuin hyvinkin tämän vuoden parhaammasta levystä, mutta tämä on todella laadukas albumi, hyvin toteutettu, remixit, miksaukset, kaikki. Levyn kansi on, miten se sanoisi, mielenkiintoinen. Ja muutenkin pidin tästä levystä ja voin suositella lämpimästi melolevyisen melankolisen death metallin ystäville. Juuri semmoista, mitä suomalainen melankolisuus näissä metallibändeissä hyvinkin paljon, niin sen niin kuin huomaa, että suomalaiset tämän, varsinkin tämmöisen musiikin genren niin aika hyvin hallitsevat. Jos puhutaan sitten, niin on tietysti Ruotsissakin, mutta siis minusta suomalaiset tekevät tämän pikkusen paremmin. No, tämä oli tämmöinen kehumispuhe. Mutta joka tapauksessa Dead Serenity When Words Turn to Grey ja 3/5. Jatkamme.